Aleksi, Matin Mikko, minkälaisia mietteitä Timrå-matsin jälkeen? No, kova peli oli, että kova tempo ja nähtiin vähän mitä on Ruotsissa tasoa. Ja ihan hyvä peli, eka erä varsinkin meiltä ja toinen erä oli vähän heikompi ja kolmannessa jäähyvästi väännettiin hyvin. Kuinka kova vastustaja tänään oli tuolta Ruotsin sarja ihan huipulta? No oli se kova, mutta kyllä siinä myös huomasi, että jos me pidetään ihan omasta pelistä kiinni ja kaikki löytti sen likoon, niin ihan hyvin pystyy kamppailemaan ja vääntämään ja voittamaan tollasenkin joukkoon. Että ei siinä nyt sellainen ero ole, että jos hyvin pelataan, niin aina on kaadettavissa ihan kova. Komea ylivoiman maali sun tilille. Kerrotko vähän mitä siinä tilanteessa tapahtui ja oli varsin nätti onnistua. No joo, se oli sovittu kuvio, mitä reeneissä mietittiin ja Järviseltä hyvä syöttö siihen ja siitä viime vuonnakin paukutin menemään, niin hyvä, että nytkin meni. Mitä muuten sisääntulo joukkueeseen, tällainen comeback sulla menossa? No hyvältä on tuntunut. Heittänyt itsensä likoon täysin tuohon hommaan ja antanut mennä vaan ja saanut sitä kautta vähän luottoa ja näytön paikkoja, niin hyvä, että tulee myös onnistumisia. Kiitos haastattelusta ja tsemppiä. Kiitos.